onneksi. Ja Jessica Kähärä ylittää kolmannen onneksi. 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 Ja näinhän se menee, KK! Suomen ennätys nainen, viime vuoden Kalevankisojen voittaja. Ja lajijohtajana Moukarissa toimii Pauli Huuskonen. Ja tosiaan tuolla vihreällä verällä Harjun kentän keskellä tuo ensimmäinen oranssi sektoriviiva on tuo naisten Suomen ennätysviiva 71-93, jonka Krista Tervo on tänä kesänä heittänyt. No niin, ja katsokaapa hyvät ystävät screeniltä, mitä korkeudessa teki Mia Schielman. Ylitti uuden upean ulkorataennätyksensä 108.5. Näin molemmat Tampereen seitsenottelijat Huntington ja Schielman jakavat kauden kotimaisen kärkituloksen. Ja Jessica Kähärä tulee jakamaan sitä nyt. Ja näinhän se menee, KK! Ja komea! Komea hyppy! Ja komea! Komea! Ja naisten polviloikka. Ja kouppa pääsetteen. Juoksua vauhdittajana ja siinä seuraavana on Mona Jäppinen Helsingin kisaveikoista ja Risason nousee siinä sitten kolmanneksi.